morjesta ja tervetuloa kanavalle. Hei, oli tonne videokommentteihin tullut hyvä tämmönen kyssäri. Eli hyvä ja selkokielellä sepitetty video ja mitä mieltä on price action päivätreidaamisesta ilman, että seuraa yhtään mitään fundamentteja kautta uutisia. Fedin kalenteria saa seurata meetinkien varalta. Pidätkö tätä mahdollisena? No, koko tämä kanava on oikeastaan tämmöistä price action tyylistä treidaamista ja ehdottomasti pidän mahdollisena sitä, että päivätreidaamista nimenomaan pystyy kyllä harrastamaan ilman mitään uutisia. Mä oon itse sitä mieltä, että hinta on aina oikeassa ja sitten pikkuhiljaa se markkina aina hinnoittelee ne uutiset ja uuden tiedon ja muut, mitä tulee. Eli siitä chartista näkee sen tarvittavan määrän. Mutta uutiset on kuitenkin tietyllä tavalla tärkeitä, mitä olit itsekin tuohon kirjoittanut. Eli se on sellainen riskienhallinnan väline. Eli päivätreidaajana, kun sä elät siitä, että sulla tulee pieni liike jossain niin mistä sä rahastat, niin se on aika vaarallista, jos sä jäät kiinni siihen treidiin jonkun ison uutisen aikaa, eli pitää olla vähän varuillaan, jos on tulossa jotain isoja uutisia. Ja sitten tavallaan vähän siinä päivätreidauksessa, niin siinä on paria eri koulukuntaa tai lähtökuntaa, että minkä tyylisiä osakkeita sä treidaat. Että jos on tämmöisiä isoja osakkeita, Appleja ja Microsoftia ja Tesloja ja sen semmoisia, niin nehän menee markkinan mukana, eli isot uutiseventit vaikuttaa niihin päivän sisällä. Jos tulee tommoisia isoja uutisia, niin ne saattaa liikkua kovastikin, se volatiliteetti kasvaa. Ja sitten taas joku tämmöiset pienet small capit, ne elää niin aika lailla omaa elämänsä siinä päivän sisällä, ne ei välttämättä mene sen markkinan mukana, mutta niillä on sitten taas ne omat uutiset. Eli niillä jollain pienillä osakkeilla niin se yksittäinen osakekohtainen uutinen saattaa olla hyvinkin merkittävä. Ja se, että mikä se uutinen on, niin se on taas sitten eri asia. Osa voi olla pump and dump ja osa voi olla joku hieno diili, mikä on julkaistu. Offeringit tietysti vaikuttaa ja tämmöistä näin. Mutta ne on niinku sitä maailmaa, mitä kannattaa seurata. Ja oikeastaan mä näen sen asian sillä tavalla ja hyvät treidaajat, mitä mä tiedän, ne ajattelee tosiaan sen uutismaailman vähän semmoisen riskienhallinnan välineenä, mutta jos sä tarkastelet markkinaa itse ja hintaliikettä, niin sähän näet, että siellä on aina se joku liike ja se ostajien ja myyjien epätasapaino, hinta nousee tai laskee, kun se hinta pikkuhiljaa alkaa sitten rauhoittumaan ja tavallaan löytää sen semmoisen tasapainohinnan, että hei, tässä kohtaa ostajat ja myyjät on samaa mieltä siitä hinnasta, että nyt ollaan tuossa, kunnes tulee joku eventti, joku juttu siitä osakkeesta tai maailmantaloudesta tai jostain, ja se vähän niin kuin sysää sen hinnan sitten taas uuteen liikkeeseen, tulee ero niiden ostajien ja myyjien mielipiteiden välillä, että hei, itse asiassa kyllä se kuuluu olla muuten korkeampi se hinnan ja niin edelleen, tai matalampi. Kunnes taas tullaan siihen, että okei, no niin, nyt on siitä uutisesta taas selvitty, ja se alkaa pikkuhiljaa rauhoittua se hinta, ja taas päästään tämmöiseen tasapainotilaan, missä se liike on aika pientä, tai se mielipiteet siitä, että mikä se hinnan pitäisi olla, on erilaisia, kunnes taas tulee sitten joku liike, ja niin edelleen, ja taas päästään. Eli se on tämmöistä vähän niin kuin uutta informaatiota tulee siitä markkinoista. Se voi olla siihen osakkeeseen tai hyödykkeeseen tai muuhun liittyvää tai ihan maailmantalouteen liittyvää tai muuta. Ja tämmöistähän se hintaliike on, jos olet katsonut, niin se on tuossa siksakkia. Ja yleensä sen juuri näkee sillä, että sitten kun se yksittäinen joku uutinen tai uusi informaatio on tullut, niin se hinta taas vähän rauhoittuu. Ja kun taas jotain uutta tulee, niin sitten se taas vähän potkastaan taas johonkin suuntaan. Ja näitähän voi sitten nähdä just tämmöisenä erilaisena vaikka kuvioina tai muita, missä se hintaliike rauhoittuu ja kun taas joku potkaisee sen sitten liikkeelle. Joo. No noissa erilaisissa uutisjutuissa, mitä me itse seuraan, niin tietysti erilaisia palveluita on vaikka millä mitalla ja osa on maksullisia ja osa on ilmaisia ja niin edelleen. No Finwitch on esimerkiksi hyvä, mistä voi nopsaa tsekata, että mitä on meneillään. Se ei ole kaikista nopein mikään uutispalvelu, että jos semmoista haluaa, niin voi olla joku toinen paikka parempi, tai jos käyttää vaikka Interactive Brokerissa, niin kyllä sinnekin ne uutiset tulee muutaman minuutin viiveellä tai pari minuutin viiveellä. Eli jos ei varsinaista uutistreidausta harrasta, niin pärjää varsin hyvin. Tämä esimerkiksi on hyvä, mistä voit tsekata perustiedot, mitä on meneillään ja niin edelleen. Ja täältä, jos katsoo vaikka, että täällä on Top Losers ollut ja siellä on joku osake ja tuosta näkee jo chartista, että muuten kauhean hyvä osake, mutta ihan paska, kun tippunut tonne. Eli jotainhan on tapahtunut tuolla, eli taas nähdään hinta on pikkuhiljaa löytänyt tuosta tuo paikkaansa, kunnes sitten plumps
tuli jotain infoa, täältä voi sitten vilkaista viimeisimmät uutiset 6. päivä Faces Trial Setback, eli jos on tämmöinen joku biostokki, niin niillä kun niiden tutkimukset menee persiilleen, niin huonostihan siinä käy tuolta näkee healthcare ja bioteknologi, joku saksalainen juttu, niin tolleen voi niitä nopsaa tarkastaa, ja yleensä ne uutiset tulee samasta paikasta moneen suuntaan, jos on merkittävää juttu. Ja sitten sen riskinhallinnan mielestä, eli jos haluaa pysyä poissa alta, niin esimerkiksi investing.com on aika tämmöinen hyvin kattava ja kartalla oleva, kun menee tänne, ja tuossa on tuo Economic Calendar, niin sieltä löytyy erilaisia uutisia. Katsotaan sinne joku viime viikko vaikkapa. Itse asiassa jouluviikollahan oli jotain. Hetkinen, tossa. Näin, niin monenlaista erilaista uutista ja muuta, että tässähän ensimmäisenä kannattaa tehdä se, että nappasee kelloajan tuolta itselleen sopivaksi. Helsinki löytyy tuolta, eli muista aina, että myös kesäaika vaikuttaa sitten. Ja sen jälkeen niin täällä on tämmöiset liput, mitkä näyttää vähän niin kuin, että mihin valuuttaan tai mihin osa-alueeseen se vaikuttaa. No totta kai, jos treidaat vaikka DAXia, niin kyllä sä haluat vähän katsella, että mitä Euroopan alueella tapahtuu, mutta Jenkessä niin suurin vaikutus on noilla jenkkilipuilla ja Britannialla ja Japanilla. Mutta impakti, eli nuo tähdet tuossa, yhden tähden eventit, ne on ihan liipadaapaa, tuskin vaikuttaa mitään markkinaan. 2 tähteä ei vaikuta juurikaan, ellei se ole sitten hyvin tärkeä. Ja 3 tähteä on niitä, missä kannattaa miettiä, että jos on trade auki, niin pitäisi kenties sulkea se tai olla ainakin varuilla tai pienentää positiota. Tai ei ainakaan aukaise mitään uutta tradea just ennen noita, koska siinä voi tulla iso volatiliteetti markkinalle, mikä sitten heiluttelee stopit ja targetit ihan sekaisin. Se on vähän niin kuin semmoinen riskienhallinnan väline. Ja tämä toimii sillä tavalla hyvin, että voi käyttää noita lippufilttereitä tuolla, tai sitten voi pistää näkyviin esimerkiksi vain noin 3 tähteä tuolta. Ja näissä tärkeitä 3 tähden eventtejä monesti on totta kai korkopäätökset, inflaatio, öljy, kaikki Fedi-höpinät. FOMC esimerkiksi on semmoinen, mistä kaikki aina puhuu just ennen, niin ne on semmoisia tärkeitä. Inflaatiolukemat nyt totta kai tällä hetkellä ne hyvin, hyvin tärkeitä. Ja se, että mikä täällä on tämä forecast ja previous ja sitten mikä siihen se aktuaaliksi tulee, niin sehän ei välttämättä kerro vielä sitä markkinan reaktiosta. Eli täällä vaikka tulee punaisia tai vihreitä numeroita, niin se markkina voi silti reagoida eri tavalla. Eli joskus mennään hyvillä luvuilla, niin tavallaan sen pitäisi olla markkinoilla hyvä, mutta mennäänkin alas. Ne on monesti vähän jänniä. Niitä voi koittaa miettiä ja träkätä etukäteen, että nyt tuli hyvät luvut, niin mitä tapahtuu markkinoilla. Se ei ole niin yksinkertaista. Mä oon monesti ennenkin tästä asiasta puhunut tuolla ja kertonut, niin esimerkiksi, no Jonnet ei muista, mutta on semmoinen aika, kun eurokriisin aika, niin silloin esimerkiksi öljyvarastot ja öljyuutiset, ne oli jatkuvasti semmoisia, mikä heilutti periaatteessa koko maailman markkinoita ja indeksejä, joka oli siinä vähän hassua. Ja se oli sillä tavalla, että öljyreaktiot tai öljyuutisiin, niin tavallaan se niin kuin vaikutus, miten markkina reagoi niihin, se vaihtui täysin päinvastaiseksi. Ja se oli hyvin erikoinen juttu. Eli ennen hyvistä numeroista niin mentiin ylös ja sitten muutaman vuoden päästä niin hyvät numerot tarkoitti sitä, että mentiin alas. Ja näin se toimii. Samoin niin kuin näissä keskuspankkien höpinöissä, kun mietitään sitä, että mitä Fedi tekee ja mikä on korkopäätös tai miten ne asiaan suhtautuu, niin esimerkiksi inflaation luvut saattaa tarkoittaa sitä, että inflaation luvut tulee parempana, niin sitten se tarkoittaa sitä, että Fedi tekeekin ratkaisun X, eli jonkun päinvastaisen sen, että nyt rahapolitiikka sitten kiristyy, ja se onkin huono asia markkinoilla, vaikka inflaation pieneminen pitäisi muuten olla hyvä asia, ja tämmöistä, eli se ei ole aina yksittäistä luvusta kiinni, vaan se on kokonaisuus. Ja senpä vuoksi ei kannata ehkä liikaa käyttää uutisiin päävaivaa ja niin semmoista pähkäilyä, ja varsinkaan niitä kannata yrittää ennustaa tai arvata, koska se on vähän turhaa touhua, koska se markkinareaktio voi olla sitten mitä on. Mutta täältä tosiaan 3 tähden uutiset, niistä kannattaa olla varuilla, että just ennen
ennen semmosia, niin vähän tarkempana positioiden kanssa. Tämä investing on aika hyvä ja luotettava, ja täällä on vielä semmoinenkin, että täältä saatat sitten lisätietoa tarvittaessa näistä, jos haluaa tietää, opiskella, että mitä ne on, ja näkee myös ne vanhat luvut. Nämä vanhat luvut on siinä mielessä hyviä, että sä vaikka olet täältä sitten katsomassa tuohon kellonaikaan ja päivämäärän aikaa, että miten se markkina sitten oikeasti reagoi tuohon ylitykseen tai alitukseen. Toinen vastaava on Forex-faktori, mitä paljon käytetään. Nämä on periaatteessa tämmöisellä miten sinä nyt on jotain kirjekuoria tai tehtaita, niin punaiset on niitä high impact eventtejä, ja ihan sama juttu tämä on. Monet Forex-tradeja käyttää tätä, koska se vähän paremmin indikoi, että mihin valuuttaan se vaikuttaa. Sitten näitä on vaikka kuinka paljon samoja kopioita, on tämmöinen Econ Day esimerkiksi, tai Econ Day, mikä tämä nyt on. En itse käytä tätä, mutta samalla tavalla täältä näkee, voi katsoa vähän isommalla haiterella tai sitten mennä daily-kohtaiseksi tai muuta. Niin näistä voi valita sopivan, mutta kunhan pysyy varovaisena lyhyestä virssikaunissa, niin tosiaan niin ehdottomasti pystyy kyllä treidaamaan ilmankin uutisia päivän sisäisenä vaan, niin pitää olla varuillaan noiden 3 tähden uutisten kanssa. Niin tämmöistä.